Hei! Haluan kertoa lyhyesti luku- ja kirjoitustaidon arvioinnista ja siitä, miksi se on niin tärkeää. Kerron myös AKI-materiaalista, joka on uusi, kattava luku- ja kirjoitustaidon arviointimenetelmä alakoulun luokille 3-6. Ensin kuitenkin muutama sana lukemisen ja kirjoittamisen vaikeuksista. Lukivaikeuksia esiintyy noin 5-10% kouluikäisistä. Suomen kielessä ne näyttäytyvät tavallisimmin lukusujuvuuden, oikeinkirjoituksen ja luetun ymmärtämisen hankaluuksina. Osa lukivaikeuksista tunnistetaan jo lukemaan oppimisen alkuvaiheessa, mutta osa ilmaantuu vasta myöhemmin koulupolulla. Osalla lapsista lukiongelmat helpottuvat iän myötä, kun taas osalla ongelmat jatkuvat pitkään. Tämän vuoksi tarvitaan välineitä tuen tarpeen tunnistamiseen koulupolun jokaiseen vaiheeseen, jotta ongelmiin voidaan puuttua mahdollisimman varhain ja jotta tukea osataan kohdistaa oikein. Tuen tarpeen tunnistaminen ei kuitenkaan riitä. Tarvitaan myös tietoa tuen suunnittelun pohjaksi sekä välineitä, joilla voidaan seurata, auttaako annettu tuki. AKI-arviointimateriaali sisältää välineet luku- ja kirjoitustaidon arviointiin kaikille näille arvioinnin tasoille, tuen tarpeen tunnistamiseen, yksilölliseen arviointiin sekä oppimiseen ja tuen seurantaan 3-6 luokkaan saakka. Tuen tarpeen tunnistamisen digitaaliset arviointivälineet sisältävät helppokäyttöiset lukusujuvuuden, oikeinkirjoituksen ja luetun ymmärtämisen arviointitehtävät, joiden tulokset ovat opettajan nähtävissä palvelusivuilta heti arvioinnin jälkeen. Nämä välineet täydentävät jo olemassa olevia luku- ja kirjoitustaidon välineitä, jotka yhdessä kattavat seulonnan tarpeen ensimmäiseltä luokalta aina nuoriin ja aikuisiin saakka. Luku- ja kirjoitustaidon arvioinnin lisäksi välineistö sisältää peruslaskutaidon sujuvuuden arvioinnin koululuokille 1-6. Tuen tarpeen tunnistamisen välineet auttavat tunnistamaan riskin lukivaikeuksiin mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, ennen kuin vaikeudet ehtivät kasautua. Koska arviointi onnistuu kokonaiselle luokalle yhden oppitunnin aikana ja pisteytys tapahtuu automaattisesti, väline helpottaa opettajan arviointityötä ja mahdollistaa varhaisen tuen antamisen. Seulan tulokset on kuitenkin heikosti menestyneiden lasten osalta tärkeää varmistaa yksilöllisen arvioinnin avulla. Yksilöarviointi antaa tärkeää laadullista lisätietoa yksilöllisen tuen suunnittelun pohjaksi. Kun tukea annetaan, on myös tärkeää seurata, miten oppiminen etenee ja onko tukea syytä muokata. Tähän tarvitaan välineitä, joilla oppimista voidaan seurata tiiviimmin ja yksilöllisemmin kuin vuosittaisilla seulonnoilla. AKI-materiaali sisältää välineet sekä yksilölliseen arviointiin että oppimisen ja tuen seurantaan. Kokonaisuudessaan se on kattavin olemassa oleva materiaali luku- ja kirjoitustaidon arviointiin. Miksi uskallan suositella juuri tätä materiaalia luku- ja kirjoitustaidon arviointiin? Meillä Nilomäki-instituutissa on vuosikymmeniä kestäneessä yhteistyössä yliopistojen ja muiden alan toimijoiden kanssa kertynyt vankka tietämys luku- ja kirjoitustaidon kehityksestä, vaikeuksista näissä taidoissa sekä taitojen arvioimisesta. Nämä uudet välineet nojautuvat vahvasti tutkimustietoon ja arviointiosaamiseen. Niihin on kerätty laajat, alueellisesti edustavat normit. Välineistö sisältää kaikki olennaiset luku- ja kirjoitustaidon osa-alueet ja kattaa kaikki arvioinnin tasot. Välineistö on kehitetty ja normitettu tiiviissä yhteistyössä koulujen kanssa. Käyttäjiltä on tullut palautetta sen selkeydestä, helppokäyttöisyydestä ja erityisesti siitä, että tulokset vastaavat ammattilaisten tuntumaa lapsen taidoista ja tuen tarpeesta. Materiaalin mukana käyttäjä saa perehdytyksen välineen käyttöön ja tulkintaan. Käyttäjätuki vastaa päivittäin mahdollisiin kysymyksiin ja opastaa tarpeen mukaan lisää. Välinettä ylläpidetään, päivitetään ja kehitetään jatkuvasti. AKI, luku- ja kirjoitustaidon arviointimenetelmä alakoulun luokille 1-6, sähköiset tuen tarpeen tunnistamisen välineet ilmestyvät syksyllä 2022.
Ne löytyvät osoitteista koju.nmi.fi/aki. Ensimmäisen ja toisen luokan sähköiset tuen tarpeen tunnistamisen välineet tarjotaan käyttöön maksutta. Luokien 3-6 välineet ovat tarjolla lisenssiperiaatteella. Materiaaliin kuuluvat yksilöllisen arvioinnin ja oppimisen seurannan välineet valmistuvat vuonna 2023. Lämmin kiitos, kun katselit! Lisätietoja Akista ja muista arviointivälineistä löydät seuraavista osoitteista.